Tervetuloa SJK-ottelun mediatilaisuuteen. Kalpalle jatkoaika voittolukemin 3-4. Kalpan päävalmentaja Tommi Miettinen. Onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta. Ole hyvä. Kiitos. Ollaan oltu viikko reissussa ja kovia vieraspelejä tähän väännetty. Ja siihen näin tosi tyytyväinen siihen, miten tultiin peli alkuun ja pelattiin vahvat kaksi erää. Että ainut, mikä jäi vähän vajaaksi, oli se maalintekopeli, että tosi paljon oli läheltä piti tilanteita ja siihen piti tietyllä tavalla ratkaista tämä peli. Ja ei vielä pysty siinä vaiheessa tekemään, niin tiedettiin, että pallopelissä menee näin, että kun itse ettei, niin vastustaja saa sitten jossakin vaiheessa mahdollisuuden. Ja vähän jouduttiin taka-ajajaksikin, meidän käyrä oli pikkusen laskeva siinä kolmannen erän alussa. Ja sitten aikalisen jälkeen niin saatiin vielä niin kuin pumpattua hyvä loppu tuohon ja harmittavan lähellä oli 3 pistettä, mutta pitää olla tosi tyytyväinen tähän suoritukseen, että pystyttiin voitto vielä ottamaan tuosta tällä tavalla. Minkälaisia ohjeita annoit joukkueelle siinä kolmannen erän aikalisällä? Ässillä aika pitkä painostusjakso siinä ja saitte, niin kuin itsekin sanoit, käännettyä sen homman siinä. No ihan siihen muistusta sitä meidän omasta pelistä, että me alettiin vähän hyökätä siinä 3 pelaajalla sitä ennen, niin se jäi vähän vajaaksi, ei pysty hyökkää pitkään ja niin edelleen. Niin se, että uskoo vaan siihen, että takas siihen oman tekemiseen ja sieltä tulee ne tarvittavat maalipaikat, mitkä sitten tulikin. Maalivahtiosastolla ikäviä loukkaantumisia ja sitten Henrik Tikkanen sisään eiliseen peliin ja nyt sitten hän on päässyt 2 kertaa tuulettaa voittoon. Miten kommentoit hänen otteitaan? No vaikeasta paikasta tuli niin kyllä loistavalla tavalla tähän sisään ja oli tänäänkin todellakin mies paikalla. Voittomaali niski Jeremy Bracco ja se oli hänen ensimmäinen maalinsa liigassa. Kuinka kommentoit hänen sisääntuloa joukkueeseen? No hänen kanssaan me tiedettiin jo tullessa, että hän on keskenkuntoinen, että meidän pitää olla kärsivällinen ja antaa aikaa. Mutta että kyllähän me tänään saatiin just sitä juttua, mitä me häneltä haettiin, että on erikoisosaamista tuohon ylivoimapeliin ja ratkaista tilanteita, niin oli upea suoritus sitten tuossa vielä, että loistava syöttö 3. maaliin ja sitten jatko erässä vielä voittomaali, että hieno peli häneltä. Kuten kommentoit, teillä on pitkä vierasreissu ollut takana ja olette pitänyt tätä Poria tukikohtana, kuinka olette viihtynyt täällä Porissa tämän ajan, mitä olette ollut? Todella hyvin, että meitä on kohdeltu täällä hyvin, että ei voi kuin kiittää, että Skandikissa tuossa majailtiin ja saatiin spesiaalikohtelua kyllä sieltä. Tämä on ollut hyvä reissu kaikin puolin meidän joukkoon. Selvä, kiitokset Kalpan päävalmentaja Tommi Miettinen ja turvallista kotimatkaa. Kiitos. Ässien valmentaja Pasi Arvonen, 1 piste saaliiksi ottelusta. Kalpa vie 2 pistettä lukemin 3-4 jatkoajan jälkeen. Kuinka kommentoit illan ottelua? Joo, ensimmäinen erä oli 100-0 Kalpalle. Kalpa vei ja me vikistiin siinä. Ei ollut taas valmius SM-liigan otteluun tänään. Osa oli ihan horroksessa. Toiseen erään vähän parannettiin. Saatiin mun mielestä ansaittu maali siihen. Sitten kun nämä on tiukkoja maalin pelejä, niin noiden jäähyjen merkitys vaan niin kuin kasvaa. Tänään 6 kappaletta mailalla aiheutettuja jäähyjä, niin ei meidän joukkueessa ole varaa tuommoisia. Ja taas tuohon noin loppuun varsinkin. Et onneksi nyt saatiin 1 piste, että ilman veskaria siitä. Kalpa ansaitsi kyllä tuon toisen pisteen, että ei siinä mitään. He olivat sen verran parempia kyllä tänään. Tosiaan ottelu alku ja ensimmäinen erä oli vaikea. Oliko siitä jotain merkkejä tänään ilmassa, kun valmistaudutte otteluun, vai tuliko se sitten yllätyksenä valmennusjohdolla? No, ainahan ne yllätyksenä tulee, että ei ole joukkueen valmiina. Ja tietysti peiliin katsoo Arvonen tällä hetkellä ja siihen tulee muutos kyllä seuraavaan peliin. No otetaan positiiviset asiat mukaan, eli sitten kuitenkin joukkue pystyi tasoittamaan peli ilman maalivahtia. Minkälainen tilanne se oli ja oliko se sellainen asia, mitä siinä haettiin esimerkiksi? No joo, kyllä me haettiin sinne takatolpalle 2 raitin miestä ja onneksi näin kävi ja saatiin edessä 1 piste tänään. Et pahimmassa tapauksessa olisi voinut kyllä jäädä luu käteen. Jatko-ohjelma on nyt sellainen, että perjantaina Jyväskylä ja sitten lauantaina vielä myöhäisillä ottelussa Helsingin IFK. Minkälaisia ajatuksia nyt siihen seuraavaan matsiin ja mitkä on niitä muita pointteja? Toi ottelun alku jo nostit esille, mutta mitä muita asioita haluat, että tästä illasta parannetaan? Ihan kaikkea. Mutta ajatukset
ajatukset nyt, perataan tää peli ja katsotaan rauhassa huomenna taas äijien kanssa video ja ruvetaan sitten keskittyyn tuohon viikonlopun peleihin ja ensimmäisenä sinne Jyppi-peliin. Selvä, kiitokset haastattelusta ja valtavasti tsemppiä viikonlopun matseihin. Kiitos Pasi Arvonen. Kiitos.